Moikka! Moi. Täällä me taas ollaan, ei olla pitkä aikaa ehditty höpötellä teille mitään. Me oltiin tosiaan viime viikon torstaina lähdettiin sinne Helsinkiin sairaalareissulle. Eilen sitten illasta tultiin Kokkolaan takaisin. On aika väsynyttä menoa. Tommonen reissu kyllä kuluttaa tosi paljon. Ensin siellä hypätä sairaalassa kaiken maailman tutkimuksissa ja sitten oli se Lindan toimenpide siinä välissä ja sitten sellaista osastolla oloa ja ehdittiin käydä vähän sen kaupungilla katsomassa, että Linda jotakin toivejuttuja käytiin kattoo, että vähän tuommoista hiihtolomajuttua onneksi, kun päästiin sairaalasta pois. Ja sitten oltiin hotellissa yksi yö muualla kuin siellä potilashotellissa. Oltiin Valo-hotellissa, siellä ollaan oltu ennenkin. Et syö rahaa! Se on kyllä kiva.